Yeah, definitely. The other kid showed up, so it's probably going to happen. Ei valmiinkaan lajissa 15. Akseli Leppänen, Akseli Maaranen, Aleksander Nyman, Oskari Aalto, Niklas Laine, Mihail Halukaev sekä Jyri Huominen, Herman Wiklund ja Timi Torkki. Lajissa 16. Tytöt rintaranti 100 metriä. Tuuli Pinkki, Kiira Enkuus, Elina Ryynänen sekä Julia Käräjämies, Vilhelmina Leppänen ja Sinti Palm. Ja vielä Petri Siirtola, Anna Kotilanta ja Vilma Hattinen. Jonnalle pitäisi uittaa 200 selkää. Mutta aika hyvin kiinni tällä hetkellä vedestä. Se oli ihan sovittu, että ne ei tee sitä käännöstä. Ei ole tosiaan tänne. Up! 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 Pinja! Up! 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 Ainakaan nyt! Kolmas, niin se on tiukka kamppailu. Kolmas.